varmaan poliisin, eiks niin? Ensihoitajan. Okei. Ensihoitaja vielä vähempi. No kyllä Henkilöä. kyllä sanoisin, että luotivapaa vaan henkilöihin. Niin. Tänne. Joo, nyt palaa vaan. Jees, mulla on yksikin. Meilläkin on yksi Maissa. Kuka? Kuka? Sillä on yhdelle peretseistä. Kuka kyse? Mikä se nimi, kun oli se apina? Henkilö ajanut poliisin päätettä toriin. Jäävä Sergio. Tuuko se kyytiin? Tule vittu tästä treffiä. Kuka se oli, kuka Norpään näytteli? Leonardo. Tossa. Oikein. 5-3 poistuu sitten treffiä ja on takaisin. Missä se on se saatana päällä jää? Ei toimi ihan tolleen. Mikä sitten? Pikkumies. Onko jo nää vittu rappinaama, niin mennyt vittuun homo. Saisikö lähtee kiirestä pikaa tukkaan? Saat keskustella sen poliisin kanssa. 674 on muita pärjää noissa loppuun Päästä Ronni vapaaksi. Riironinen! Koitat käydä mun päätä, niin mä ammun sut. Joo, 95 ja 71 on tulossa pukkatilla. 67 lisäksi. Yllättää paralla. No kyllä No hivuttai. Kädet ylös! Kädet ylös! Katolla yksi. Katolla ampuu edelleen. Otetaan tätä autoa tarkiin. Toinen mais. Nyt. Ei. Vois nyt pitata toi poliisi. Auto ei. Taisi ajata. Ei sattu toinen. Molemmat maas jalkoihin. Kädet ihan, avaa se ovi. Kädet sit ylös. Raku. Oi, kädet ylös. Sammuttaa. Ei seksytti mene. Mitä vittua nyt lähtee toimintaan? Saatana. Alo henkilö aseen kanssa. Näkyykö sinä ketään? Vittu. 10-4. Mutta mieti sellainen kuin YKP. Sitten tulee sen Kingen numero ja Meikällä se on tässä näin. Joo, se meni sinne Markka-sivulle. 10-4 noi uusimmat. Ota se. Ai mikä? Mitä se sanoo? Pakin niin. Mitä vittua? 10-4 noi viimeisimmat. Joo, RTM tulee tänne. Ei vittu teidän muksujen kanssa. Älä lopeta se nyt. Kaveri! Ei! Tää vittu. Kunno! Menköt vankilaan? Onko sä seisoo arvo?
saa 35 tunnin lasku. No joo, mua ei vittuakaan kiinnosta kehitysviive, että mitä sä oot saanut. Sä saat ihan justiin pampusta, jos lähet siitä. Toi valehteli 1, sen nimestä. 2, Sä et voi 3. tehdä mukaan. Et voi. Viitkymmentä, eikö vähän voi rauhoittua? No, sä oot ollut tänne niin vitun monesti tänään. Juu. 10-4 noin viimeisin. Tu kaiken. Siinä Harso ei ole laiton. On, kun sinä katit. Peisaa! No niin. Varmasti poliisiauto missään toinen kohde kyydissä. Eikö se voi raudoissa? No ei oo. Meillä on näkyy, ei tämä pääse mihinkään. Kohde maas. Ampukaa mut ennen. Okei. On kyllä aika monta äijää ammu. Vahingossa mätkäsit Ei tarvi vaikuttaa. Saat mun lempparit! Ai, sori, mä en... Mitä? Mä sanoin sulle, että äijä lähtee siivoamaan. Jää siihen! Mutta kun vaan kenttä, johon sanoilla sitten tehdään mitä tehdään. Savuttaa tuo henkilö ajoneuvo. Siellä olisi saanut boksiin se aika hyvin. Meikäläkin kyllä savuttaa. Kas yrittää mennä lähelle kerran. Koitetaan saada tuohon jotenkin tämä kiinni. Tässä laho saa. Ottaa asetta. Maassa. Henkilö maassa. Sitä 80 minuuttia yleensä. Ihan vaikka niin paljon. No sitä ennen pienemmistä kyllä. Se tippu kyystää. No tuolla muutama ammu. Mitäs sä teet? 10-4 nyt nää mitkä tulee kohta. Nyt mulla on ulkeen. Viivaamaan. Haluatko vetää Tämä kaikkea uudestaan poliisia lyömään. Ja sitten uudestaan siivaamaan. Törmästä ja vitun pahaa. Se menee takaa ja Ei oo henkilö on Haluatko sä lyödä mua? Mä ammun sut ihan oikeesti. Haluatko vetää vai Lyöt mua vielä yhdesti. Mä ammun. se nyt asemalla? 10-4 noin Hei, jätkä, laske se ase vaan ennen kuin paukkuu. Mä ammun sua vittu, tajuutko äijä. Nyt se ase alas. Se ase alas, tajuutko. Sulla on 3 sekuntia aikaa. 1. Annoin tälle äijälle 3 sekuntia aikaa laskea aseen. Ei laskenut. Ollaan ampumaan justiin. Joo, 5595 tulee sinne sun sijaintiin. Nyt vittu se ase alas, tajuutko. 69, lopeta nyt jonkun viattoman aseellinen takavarikointi ja tuu tänne ampumaan. Se ase alas, tajuutko. Tässä on kaksi, noniin. Ampuuko poliisia kohti? Ampuu mua ja ampuu tää. Joo. Molemmat henkilöt maasta. Tässä on 1 suspect. Eipäs mennä siihen mopon päälle yhtään. Vittu, osatin vahingossa aseella. On ihan vitu selkeä.
Nyt parempi. En mä tiedä, sen tois vähän enemmän. Okei, no me lähdetään nyt kalastelemaan. Käydään nopea kalastelemassa noin, eli ajamassa seinää. Ei vittu tää. Mees nyt vittuu sitä eestä. No niin, välttämättä. Ei oo mun mielestä. Siivoamaan. Pampusta antaa. Mitä vittua? Ei se poliisi. Opettele ajamaan. Tossa on siitä poliisiauto. No niin, meppä lakasee. Ei jumalauta. Älä nyt lyö sitä sillä pampulla. 10-4 noin viimeisimmät. Mä saan jo 80 tonne. 20 lähtee uusimmille. Mä käyn tossa, jää tähän. 5-5 tulee siihen yksinkössä. Onko jollain lisätietoa niistä? Vissiin joku jengeläistä ampumati. Joo, kuitti. Juu, tulee aktiivisesti luotiota. Yksi maas. Haluatteko tukea? Toinen maas. Molemmat maas. Pommin paskaksi kans by the way. Niin mennään, kato. Hik. No katolteen. Katolta ja auto, katolta ja auto. Mikä auto? Kädet ylös. Se Prospero. Alkoi osoittaa. Täällä toinen äijä vielä juokse. 25 uusi. 40 kansuusi. Vedä nyt kunnolla. Koitti lyö poliisia tommosella jollakin lyömaaseella. Sori mällivisara. Immonen auto. Lähti valkoinen. Superauto. Mulla jää harja kättä, kun se... Kaapalle päivä. Voitko tuosta Voitko ottaa tuosta pari tehtä? Kiitos. Miten mies saa tän harjan pois? Heippa. Torilla on tää kyseinen henkilö. Tästä vetää nyt alas. Oh. Täällä sillan alla menee. Tässä keskimällä. Grapeseedillä päin menee. Jos on poliisia ammuttu, niin saa ampua renkaisiin. Juu, kuljettaja maas. 1901. Ja onko hyvä? Ja onko hyvä, kun tulee uudelleen vielä peittaa tohon? Ai Se on sama että. äijä. No on ihan vitun sama äijä. Meetkö muualle kalastelemaan vähän huomiota? Meetkö muualle kalastelemaan huomiota? Meetkö muualle kalastelemaan huomiota? Meetkö? Menis jo. No niin. Et sä muista tupapilloa vettä. Mitä? Onko etsarit? Vittu, onko muuta kysyä? En minä tiedä. No kato sit En mä nyt, kun pitää mennä asemalle. Otetaan sit mukaan just. Oliko täällä joku taka-ajo vielä aktiivinen vai? Joo, enää. On se kun pitää katsoa pitää muu. Tänne pojat tukkailee siitä. Virkaiset pois. Se veti asema. Pyssy pois. Haista paskaa Pyssy paino pois. Pyssy pois. No niin, pyssy vittu lähes meille. Äläpä höpötä. Sinä lähdet meidän matkaan. Ota katso. Otan tuot traktorin. Äläpä höpötä vittu. Hyvä syy on kyllä taas ottaa poliisia. Ai että. Haista paska. They still wanna hear GTR, and we still got bad PR.
GTP is up, all star. They don't know, they don't know, they don't. I've made a lot of fucking shirts, but they don't know. They don't know, they don't know, they don't. They don't know, they don't know. Champagne raining everywhere I go. Diamonds raining everywhere I go. They don't know, they don't know, they don't. Bank account on stacks and a Range Rover. Night stay, rip the night. In New York, early bar. On the 6-star, 6 stars. Let the 6-star shine. On the low, keep your eyes on the prize. On the shores, our horizons will rise. Make the goal, never go offside. Keep it cool on the rise to the eye. This cold embrace. This sunshine, stop by pollution, cold embrace. This cold embrace. This sunshine, stop by pollution, cold embrace. Ketään siellä takaa. Pitääkö tulla nopeasti? Ystävällä on ihan vitun ikävää. Vittu se on tullut mulle ainakin 3 vittu kyselee, et vittu missä on Jade? Ei vittu. Oho. Muuten. Pom. Yeah. Kaalas. Yksi Nice. Lasettaa. En saanut rauttaa. Vittuun. Nyt on hyvä. Meillä ei varmaan Nyt mitään on hyvä. Nyt oli hyvä. Okei.